Joulu on mennyt, kinkut on syöty, kinkun luut on kaluttu. Ja jos oli luuta, niin tehtiin hernekeitto. Ja jos oli luuton kinkku, niin ei tarvinnut sitäkään tehdä. Mutta tänään on uusi armovuosi. Ja mä en ole tehnyt uuden vuoden lupauksi, en tiedä, oletko sinä tehnyt. Koska mä tiedän, aivan niin kuin Paavali, jotta minä tiedän, ettei minun lihassani asu mitään hyvää. Tahtoa kyllä mulla on, mutta ei voimaa hyvään toteuttamiseen. Eikö se ole näin? Jotta lupauksia tehdään, mäkin teen aikoinaan ryyppylakkoja, monia ja tupakkalakkoja. Niitä oli helppo tehdä taas ryyttäämään ja polttamaan. Mutta mähän teikin niitä omassa puolessa. Mutta kun sitten tuli Jeesus Kristus minun elämäni pientareelle asteli, niin siellä tuli voima minun elämään. Ja se muutti minun elämäni. Hänen verensä puhdisti minut kaikesta synnistä, antoi rauhan sisimpään. Ja pyhä henki tuli minun sisimpään, muutti minut uudeksi. Ja alkoi ohjata tämä Jumalan sanan tielle. Ei se hetkessä tapahtunut. Mä oon 37 vuotta tulee keväällä, kun on uskossa ollut ja on vielä keskeneräinen. En voi paukutella henkseleitä. Tai voin paukutella, mutta Herra kynii kukkonsa, se on siitä hieno. Jotta sitä joutuu sitten etsimään tätä sanaakin niin sieltä lattian raosta. Mutta kiitos Jumalalle, että hän ei anna kunniaansa toiselle. Meidän tulee vähetä ja Jeesuksen Kristuksen tänäkin iltanaan suureta. Hän on väkevä Jumala. Mutta Jeesus Kristus muuttaa vielä tänä päivänä ihmisen elämää. Erässä koulussa joulun jälkeen uuden vuoden jälkeen alkoi sitten koulu ja siellä sitten alaluokalla oli oppilaita ja siellä opettaja kysyi sitten, että mitäs jäi viime vuodesta mieleen ja mitä on tämän vuoden toiveita. No sen tietää, että alaluokalla oli se joulun mielessä vielä ne lahjat ja niitä selitettiin sillä mitä saatiin. Mutta arvatkaa yksi poika mitä sanoi. Hän sanoi, että minun isi tuli uskoon viime syksynä, aatelikaa. Se oli kaikista suurin tapahtuma. Kun pikkupojan iskä oli tullut uskoon, alkoholisti, ja he olivat viettäneet ensimmäisen todellisen joulun. Se oli tuolle pikkupojalle valtava asia. Ja hän toivoi tulevalta vuodelta, että iskä säilys uskossa. Eikö ole aika väkevä toteamus? Siinä joululahjat kaikki, ehkä hän niitäkin sai, mutta hän näki, että tämä oli kaikista suurin lahja. Eikö se olisi, ajatellaan Suomenkin koteja. Jos kodit voi hyvin, perheet voi hyvin, niin ei noita iltapäivälehtien juttuja ja tiedotusvälineiden kauheuksia, niitä ei tarvittaisi niin paljon lukea. Mutta niitä on valitettavan paljon tänä päivänä tapahtuu. No aivan kuin poltto ainetta noille iltapäivälehdille. Jos Jeesus Kristus saa tulla meidän koteihimme asumaan, elämä muuttuu. Koska Jeesus sanoo sille itse sanassa, että sydämestä lähtevät kaikki pahat ajatukset ja ne teot. Kaikki se saasta, mitä me nähdään elämässä ja lehdistö kirjoittaa ja nuo murhat, aviorikokset, haureudet, kaikki hirvittävyydet, ne lähtevät ihmissydämestä, sitä langenneesta mielestä.
Aatelkaa, jos Jeesus Kristus saa muuttaa meidän sydämemme, niin yksilötasolta lähtee tämäkin kansa muuttumaan. Sitä ei muuta, vaikka kenet valittaisi presidentissä. Kyllä se on täältä sydämestä lähtee se muutos. Todellinen muutos. Ja siinä ei ne uuden vuoden lupaukset, niillä ei ole mitään merkitystä, koska meillä ei ole voimaa toteuttaa niitä. Pyhä Henki tahtoo tulla meidän elämään ja muuttaa meidät. Mutta se ei tapahdu mitenkään muuten kuin Jeesuksen veren kautta. Jumalan luo ei ole mitään muuta tietä. Suomen kanssa varmaan uskoo hyvin moni Jumalaa. Ja on niin sanottu kirkkouskossa. Ehkä rukoilleekin ja täytteitä määrättyjä toimia, mutta se ei aina todellista voimaa elää. Vaan Jeesuksen veren puhdistus, kun sydän puhdistuu ja Pyhä Henki tulee asumaan meille. Ja alkaa muuttaa meidän ajatusmaailmaa ja koko elämää. Sen myötä myös ulkonainen elämä muuttuu. Ja Pyhä Henki alkaa todistaa, että me olemme Jumalan lapsia ja iankaikkisen elämän perillisiä. Monelta voi kysyä, että oletko uskossa tai uskotko Jumalaan. Ehkä ne sanoo, että he uskovat Jumalaan, mutta hyvin harva pystyy sanomaan, että minä olen uskossa, minä olen pelastettu. Sitä ei voi sanoa kuin Pyhässä Hengessä. Ja niin kuin Jeesus Kristus nimeä, niin sitä ei voi lausua kuin Pyhässä Hengessä. Ja monesti kun sitten kysytään, niin ihmiset sanoo, että no mistä sen tietää, että on uskossa. Sittenpä hän näkee, kun kerran perillä ollaan. Mutta se on tosi asia, että ihminen tulee uskoon. Se on niin todellinen tapahtuma, että ihminen tietää, että minä olen pelastettu. Koska Pyhä Henki todistaa verellä pestyssä sydämessä. Mä tiesin, kun tulin uskoon, että minä olen pelastettu. Mä jätin Joensuun poliisilaitoksella elämäni Jeesukselle ihan tietoisen ratkaisun, mutta en mä saanut siinä minkäänlaista todistusta vielä, mutta sitten Kuopion läänin vankilaan siellä kellarin pesurassa oli mankelipäivän äärellä. Mankeloin poliisilaitoksen pyykkiä. Siellä Pyhä Henki tuli minun sisimpään ja alkoi todistaa, että minä olen Jumalan lapsi. Mä olen ihan kaikki sen elämän perillinen. Aatelkaa, mä en tiennyt vielä tuosta yli 9 vuoden tuomiosta mitään, en ollut edes mielentilassa käynyt, niin Pyhä Henki todisti, että sä olet Jumalan lapsi, kelvollinen Jumalalle. Minun veristen tekojen takiakin, niin mä koin, että mä olen saanut anteeksi. Pyhä Henki antoi todistuksen sisimpään. Ja hän näytti aivan mulle sisässä maailmassa näin, jotta mä kerran tulen viemään evankeliumia Joensuun sillä kadulla. Ajatelkaa, Pyhä Henki on, se on Jumalan henki. Se voi tänä iltana sinun sisimmässä todistaa. Ja valmistaa sinua ottamaan vastaan Jeesus Kristus. Ja valmistaa kestämään ne koetuksetkin, mitä ehkä tuleva vuosi tuo tullessaan. Koska ei, ihminen kun uskoon tulee, niin ei se ole helppo tie. Minulla tämä tie on ollut paljon kovemmat koetukset kuin ennen uskoon tuloa, mutta voimakin on ollut erilainen. Jumala ei anna yhtään enempää koetuksia meille, kun me kestämme. Edellyttää, että me turvaamme hänet. Hänellä on voima jokaiseen hetkeen. Ja hän valmistaa meitä. Miten kovinkin koettelin. Mä muistan itse, kun olin tuolla maailmaan teille ja sitten kerran menin kotiin.
isä alkoi, kun se ryypättiin ja siinä sitten sammuin sinne tuvan sohvalle. Ja olin siellä laulanut sitten 70-luvun Jukka Raitasen hittiä, että helähtää raudat kahleiden, on punaraita, puku ylläni, on sydämessään surun täysi malja, se täyttyy, vaan ei aika täytyttää. Äiti kysyi aamulla, miksi laulua tuommoista laulua. Jäljestä päin tajusin, että Jumala valmisti äitiä, että pojan elämässä tulee punaraita puku näyttelemään osaa. No raudat helähtää ja ei mennyt pitkä aika. Muutama kuukausi sitten he saivat lukea lehdestä, että oli surmanut ryyppykaverini, joka oli vielä äidin velipuoli. Siinä oli varmasti tuskaa kantaa. Nuo vankilavuudet, mitä minä olin, niin äidin tuska oli varmaan suuri. Mutta Jumala valmistaa meitä ottamaan vastaan sen tuskankin ja antaa voiman. Ajatellaan Jobia. Raamattu kertoo myös siitä, että ei siellä kaikilla mennyt hyvin. Jobi on sellainen klassikko, täällä voi sanoa, että siinä on mies, joka kärsi Raamatussa Jeesuksen jälkeen varmaan eniten. Ajatelkaa, hän ei itse tiedä, että Jumala oli antanut luvan sieluvihollisille koetella häntä. Sieluvihollinen vei häneltä perheen omaisuuden, terveyden. Ja kun hän noissa ajatuksissa siellä tuhkakasassa istui ja raapi ruukun palasella itseään, niin vaimo sanoi, että vieläkö pysyt hurskaudessasi? Mene ja kiroa Jumala ja kuole. Aatelkaa. Se oli niin kova koetus hurskalle perheelle, jotka oli uhrannut lasten puolesta ja rukoillut ja eläneet vanhurskasta elämää. Niin tällaiset koetukset tuli. Ja sitten tuli sinne vielä kaverit lohduttamaan, viisaita puhumaan. Ja kaiken tuon keskellä Jobi sanoi, hänen sisimmässä oli varmuus. Pyhä Henki todisti, hän sanoi nuo lause, että minä tiedän lunastajani elävän. Ja hän on viimeisenä seisova multieni päällä. Aatelkaa, tuossa tilanteessa kaikki oli mennyt. Hän sanoi nuo sanat. Hän tiesi, että vaikka henki menisi, sitä ei ollut sieluvihollisella lupaa ottaa, mutta hän tiesi, että hänen lunastajansa elää. Pyhä Henki todisti jo silloin. Ja tiedätte, miten Jobille kävi, joka on lukenut siitä. Jobi, kun rukoili uuden ystävänsä puolesta, niin aatelikkaa, Jumala siunasi Jobin elämää. Hän eli vielä 140 vuotta. Ja tuon vaimon kanssa, joka oli käskenyt kirota Jumala, hän sai vielä noille 7 pojan ja 3 tytön tilalle saman määrän. Kaikkea muuta omaisuutta hän saa 2-kertaisesti. Mutta sai hän lapsiakin. Siellä odotti Abrahamin helmassa Tuonelan paratiisissa. Odotti 7 poikaa ja 3 tyttöä. Jobin tuloa sinne. Ja hän sai sitten maallisessa uudessa, niin sai tilalle 7 poikaa, 3 tyttöä. Ja ajatelkaa, kun Jobi oli siellä sitten itse kerran, meni se Abrahamin helmaan. Ja kun hän, niin kuin tuossa Janne kertoi tuosta ristiryöväristä, niin tuo ristiryöväri oli ensimmäinen suurrikollinen, mikä pelastui Jeesuksen sovitustyön kautta. Ajatelkaa, kun Jeesus meni sinne Abrahamin helmaan noutamaan omansa, sinne taivaan paratiisiin, minne hän
meni valmistamaan sijaa. Mä uskon, että Jobi näki siellä perheensä kanssa, että tuolta minun lunastajani tulee, johon hän luotti. Jeesus Kristus tuli ja otti omaansa, vei taivaan paratiisi ja Raamattu sanoi, että hän otti vankia saaliitse. Aatelkaa, miten väkevä todistus. Ja samalla tavalla Jumala todistaa Pyhän Henkensä kautta tänä iltana täällä. Jokaiselle, joka saa Jeesuksen veren puhdistuksen, Pyhä Henki alkaa todistaa, että minä olen Jumalan lapsi ja iankaikkisen elämän perillinen. Sitä ei voi selittää, mutta se on ihmeellinen asia. Sen voi kokea. Ja Jumala kuulee rukouksia. Sinä olet voinut jonkun asia, mikä sinulla on, heikkous tai riippuvuus tai synti oikein sellainen, niin sinä olet varmasti monesti voinut viedä uskovanakin sitä Jumalan eteen. Ja tuntuu, että ei tule vastausta. Mutta ajatelkaa, Jumala tietää ja näkee. Mä eräästä asiaa vein. Isäni oli rintamamies ja hän oli sillä sodan kauhujen keskellä varmaan saanut semmoisen kuoleman pelon ja aivan ehkä kuoleman hengen sellaisen, jotta hän sitten kun, mä muistan lapsuudessa, kun hän sitten aina otti alkoholia ja nukkui, niin hän huusi hirvittävästi ja sitten samalla tavalla kuin minä sitten aikanaan niin aloin alkoholia käyttää, niin mulle tuli samalla tavalla, jos mä määrät ymmärrän alkoholia, ja otin, niin minut otti joku niin kuin valtaansa. Mä, vaikka en itse tiedostanut, niin mä huusin yöllä ja se oli varmaan jotakin sellaista verenvikaa, mikä siirtyi. En pysty selittämään. Huutohenki rupesi vaikuttamaan. Huutohenki. Niin. Niin tällainen oli ja sitten mä huomasin, että meillä oli isän kanssa sellainen, vaikka pikkupoikana oli aivan luonnollinen suhde, mutta sitten kun tuli niin 10-vuotias, mulla tuli sellainen, että mä tunsin, että meidän välillä on joku semmoinen side. Että me ei pystytty niin kuin oikein isä-poikasuhdetta luomaan. Ja kun mulle sitten oma poika syntyi, mä huomasin, kun hän oli sitten vähän yli 10-vuotias, niin meillä oli, mulla oli se sama tunne. Ja mä en pystynyt sitä selittämään, mikä se on. Mutta se vaivasi minua. Ja mä rukoilin ja pyysin aina esiin rukousta, jotta Jumala ottaisi sen. Koska mä koin, että se ei ole, mä en ollut niin kuin täysin vapaa. Kun mä muiden ihmisten kanssa olin, niin siinä oli joku semmoinen, mikä oli isältä siirtynyt minuun ja mä siirsin sen varmaan omaan poikaan. Ja sitten täällä eräänä maanantai-iltana, joulun miesten ilta oli. Ja sitten meillä oli ryhmät siinä lopussa ja sai tuoda esirukouksia. Ja mulla tuli siinä mieleen, että minäpä vielä kerran tuon tuon asian. Muistan tuossa oltiin, se oli Tapani ja ketään. Meitä oli hyvin vaatimaton rukous vain siinä. Ja tiedättekö, sitten se pari viikkoa sitten poikani ja he tyttöystävänsä tulivat syömään ja mä aina kun me istuttiin siinä olohuoneessa sohvilla, mä tunnistin tuon tunteen heti. Niin mä sitten nyt tajusin, kun me istuttiin, että mitä tässä nyt on erilaista. Mä huomasin, että tunne on hävinnyt. Aatelkaa. Jumala otti sen pois vain. Se näki, että nyt on, tuolla asialla on päätös. Jumala otti sen pois ja mä oon nyt aina testannut, kun he tulee syömään ja nyt sellollakin oltiin, niin että tuleeko, niin sitä ei tule. Se on jänne ja mä voin sanoa, että se on Jumalan työ. Jumala vain toimii tuolla hengen maailmassa ihmeellisesti. Ja tänäkin iltana voi sinulta jonkun sellaisen asian, jota sä oot kantanut sydämessä, mikä sinua vaivaa ja sitoo. Ja niin
sä voit tässä, kun nyt käy rukoilemaan ja päättämään tätä tilaisuutta, niin sä voit aivan olla hetki hiljaa, niin sä voit sydämessä sanoa tuon asian Jeesukselle, koska Jeesus sanoo, että mitä tahdot, että minä sinulle tekisin. Niin sinä voit sanoa nyt, että mä tahdon, että tekisit tällaisen, ottaisit minulta tämän asian pois tai antaisit voimaa käsitellä ja mennä eteenpäin. Herra tietää oikeat tavat kohdella sinua. Niin sano tässä nyt, olla hetki hiljaa ja sano oikein Herralle, että mitä sinä tahdot hänelle. Niin hän tekee sen. Me on jäänyt sen rukoille ja viedä ja ajatelkaa miten valtava asia, kun sä saat sitten huomaa, että Herra antoi avun. Jotta mitä Herra tekee. Hän tekee uutta. Ja se tänä iltana puhkeaa taimelle. Se tekee omalla tavallaan. Se ei anna hetkessä niin kuin vapautusta, määrätystä asioista tai niin kuin voi sanoa, että lottovoittoa, vaan se vie meitä ahdistuksen ja koettelemuksen kautta. Että me ymmärretään työstä näitä asioita ja sitten kun me viedään evankeliumia eteenpäin ja tulee niitä samanlaisia ongelmia vastaan toisten elämässä, niin me ymmärretään mitä se on. Meillä on kokemusta siitä asiasta, ja, mutta kuitenkin Jumala on voimallinen. Jeesuksessa Kristuksessa sinut vapauttamaan. Jeesus Kristus vei meidän syntimme sairautamme Golgatan keskimmäiselle ristille. Hän antaa voiman. Ja aivan kun Paavali rukoili, niin Jumala vei, ja kun hän rukoili erästä asiaa 3 kertaa, niin Jumala sanoi, että minun armossani on sulle kyllä. Jumala jätti Paavalin elämään yhden pisteen. Juuri siksi, että hän pysyi nöyränä ja heikkona ja käyttökelpoisena Jumalalle. Ja niin se on meilläkin. Monesti, että Jumala voi jättää jonkun asian. Mutta sinä voit rukoilla, että Jumala antaa voimaa sulle mennä eteenpäin. Se voi olla semmoinen rikkaus sinun joku asia, jotta Jumala pitää sinut käyttökelpoisena. Ja saa käyttää sinua ja viedä evankeliumia eteenpäin. Hiljennytään tässä nyt hetkessä ja rukoilla. Kiitos Jeesus, että sinä olet täällä pyhähenkesi persoonassa. Sinä Herra tiedät ja tunnet meidät jokaisen salatuippaan saakka. Herra, sinä tiedät mitä tekoa me olette. Meissä ei asu mitään hyvää, ellei sinä Herra puhdista verelläsi. Pyhähenkesi kautta aloita meissä työtä. Vie sitä ihanaan päätökseen. Kiitos Herra, että sinä näet jokaisen pyynnöt, Herra. Mitä sinä, Herra, haluat tehdä itse kullekin. Sinä näet ne, jotka kaipaavat sinun veresi puhdistusta. Kiitos Jeesus, että sinä näet ne, jotka kaipaavat uudistusta, pyhän hengen voimaa. Armoitusta siihen tehtävään, niin se päivittää nopea. Kiitos Herra, että sinä näet kaikki nuo riippuvuudet. Näet monet ahdistukset, taistelut, jotka keskellä me elämme. Kiitos Herra, että sinulla on valta ja voima vapauttaa jokainen. Ja kiitos Herra, että saadaan pyytää tässä oikein. Sinun tahtosi tapahtumista. Kiitos Herra, että sinun pyhä henkesi tuulet puhaltavat niin kuin sinä tahdot. Kiitos Herra, että sinä teet uutta nyt. Sinä Herra vapautat. Ja sinä annat voimaa tuleviin päiviin ja työstää noita asioita. Ja kiitos Herra, että sinä käännät meidänkin nämä elämämme taistelut, Herra, rikkaudeksi.
Kiitos, että meidän menneisyytemme, nykyisyytemme, tulevaisuutemme on kätkettynä, Kristus, sinussa. Kiitos, Herra, että sinä otat sieltä noita rikkauksia, Herra. Ne on sinun omistuksessa ja sinä, Herra, meidän elämämme kautta viet evankeliumia, Herra, noille ihmisille, joille, Herra, meillä on avaimet ja, Herra, kieli ja kaikki se taito, mitä, Herra, olet meille antanut. Kiitos, Herra, että jäät siunaamaan jokaista ja siunaat tämän lopputilaisuudenkin. Kiitos, Herra, että me saadaan siunata tässä oikein toinen toista Herran siunauksen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle. Olkoon sinun armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.